Changi on Singaporen pahamaineisimpia paikkoja. Ei siinä mielessä, että täällä olisi vaarallista kävellä kadulla, mutta täällä on vankila. Changin vankila, joka on tunnettu myöskin länsimaissa toisen maailmansodan aikaan. Silloin englantilaiset piti hallussaan Kaakkois-Aasiaa siirtomaina, muun muassa Singaporea, tai silloin se ei ollut edes Singaporen valtio, vaan oli muistaakseni Malajin siirtokunnat Malesian kanssa yhdessä Englannin hallinnassa. Ja pitivät hallussa myös Intiaa, Sri Lankaa. Sitten toisen maailmansodan aikana Japani halusi suurvallaksi ja halusi valloittaa itselleen näitä alueita täältä Kaakkois-Aasiasta. Ja ottikin haltuunsa Singaporen väliaikaisesti, ja japanilaisista on muun muassa sotakirjallisuudessa tarinoita, joiden mukaan he olivat hyvin julmia teloittajia ja myöskin kiduttajia. Vangiksi joutuivat kidutetuksi. Ja niin kertoman mukaan myös Changin vankilassa monia brittisotilaita, liittoutuneiden sotilaita, joutui kidutetuiksi. Ja se oli silloin vähän toinen paikka, se vankila, mutta se on tässä lähellä, mutta mä oon nytten tämän uuden vankilan edessä, kävelen kadulla. Siinä lukee, että Singaporen vankilapalvelut lienee ihan yritys. Näyttää teollisuuslaitokselta tämmönen moderni rakennus. Ei ole mitään korkeaa piikkilanka-aitaa ympärillä, vaan matala aita, samanlainen tosiaan teollisuusalueilla, ilman kylttejä, sitä ei vankilaksi tunnistaisi. No, läpikulku kielletty kyltti on tässä aidassa kuitenkin, että siltä varalta, että joku saisi päähänsä oikasta tästä vankilan tontin läpi. Bussipysäkki on tässä vankilan edessä. Jotain koululaisia tuossa kulkee edelläni. Mutta yksi asia. Nyt perjantai-aamuna 7 aikaan, niin tuolla saattaa vankilan tiloissa lojua ruumis, joka kuuluu puoli tuntia, tunti sitten hirtetylle henkilölle. Singaporessa on kuolemantuomio. Kuolemantuomion saa huumausainerikoksesta, länsimaisittain katsoen jopa suht pienestä. Aina koululaiset menivät tuonne vankilaan, että tämä vankilan työntekijöitä tai opiskelijoita, mitä lienee, niin Singaporessa todellakin vallitsee kuolemantuomio. Sen saa huumerikoksista, joistakin henkirikoksista ja jopa joistakin ampuma-aseen rikoksista. Singapore ei kerro, montako ihmistä hirtetään, eikä kerro
sitä. Milloin on pantu täytäntöön kuolemantuomio? Niistä ei julkisesti kerrota. Yleensä kun niistä tiedotusvälineissä kerrotaan, niin silloin on kyseessä länsimainen ihminen, jonka puolesta hänen omaisensa ja myöskin katolinen kirkko on nostanut metelin. Nyt mä tulin alueelle, jossa on korkea, 3 metriä korkea vihreä aita, ja sen yläpuolella on piikkilangat. Joten tämä taitaa olla sitten se varsinainen vankien säilytyspaikka. Iso, iso alue. No, Singapore on 5 miljoonan ihmisen asuinpaikka ja työpaikka päivittäin. Osa niistä tulee Malesiasta töihin. Ja täällä rikollisuus on maailman pienintä. Henkirikoksia tapahtuu Suomeen verrattuna 10%. Suomessa noin 100 ihmistä tapetaan vuosittain, täällä vain 10. Murhataan tai tappo. Ja siitä liikkuu todellakin erilaisia tarinoita tai huhuja, että montako ihmistä vuosittain teloitetaan. Siitä on joitain lukuja joskus annettu jossain parlamentin kyselytunneilla, mutta tarkkoja tietoja ei ole todellakaan. Että nyt jää sitten arvailun varaan, että hirtettiinkö tuossa vieressä tänä aamuna ketään. Vuonna 2005 Australiassa nostettiin meteli siitä, kun Singaporessa hirtettiin Australian kansalainen, alun perin Vietnamista lähtöisin oleva mies, joka oli pakolaisena, venepakolaisena saapunut Australiaan. Sinänsä surkea tapaus. Ilmeisesti ei ollut tyypillä ihan kaikki kotona, koska omaa huolimattomuuttaan ja tökeröyttään sitten jäi kiinni. Vai olisiko peräti niin, että halusikin jäädä kiinni siitä, kun salakuljetti Vietnamista Singaporen kautta Australiaan heroiinia ison määrän, 10 kertaa sen määrän, mistä olisi jo kuolemantuomio saanut täällä. Niin vankilassa katolinen kirkko ilmeisesti perinteen tai minkähän takia ne on Singaporessa aika voimissaan, siis roomalaiskatolinen kirkko, paavin uskoiset, niin ne toimii koululaitoksessa, niillä on paljon yksityisiä kouluja, sitten ne myöskin toimii vankiloissa. Ja ne on vankilassa onnistuneet käännyttämään muun muassa kuolemaantuomittuja ja muita vankeja katolisiksi. Ja tämän vietnamilaisen kohdalla ne olivat käännyttäneet hänet buddhalaisesta katolilaiseksi. Ja sen takia sitten Australian katoliset piirit alkoivat puolustamaan häntä ja vetoamaan hänen henkensä säilyttämisen puolesta. Se oli iso juttu silloin Australiassa. Että tämmöstä täältä vankilan porteilta. Singapore on todella minusta kaunis ja lempeä, ystävällinen maa. Mutta jokaisella kultapilvellä on reunuksensa, miten se nyt sanottiin. No, kolikolla on aina 2 puolta.